Terve, se on Ampurulaa ja tänään on taas pitkästä aikaa pientä syömisjuttua, mutta sitä ennen mun pakko vähän mainostaa Madcraft-bändiä. Ja noihän on UMK:ssa, mä en tiedä, olette sitten kattonut niitä. Ja todellakin toivoisin, että katsotte huomisen finaalin lauantain, tai sen semifinaalin, ja jos mahdollista, niin äänestätte vielä, niin mä laitan niiden linkin tonne alle. Ja nää on mahdollisesti nähtävissä vielä niin kuin on tässä suunnitelmissa, kun on kyse, niin se on syksyllä siitä YouTube-tapahtumasta ja silloin ei oltu kovin vakuuttuneita tähän juttuun. Mutta nyt alkaa näyttää vähän siltä tuon Tampereen miitin jälkeen ja näin miittien jälkeen, niin on alettu vähän kiinnostumaan ja neuvottelut on kesken, en uskalla sanoa vielä yhtään mitään, mutta kevään aikana mahdollisesti tulossa YouTube-tapahtumaan ja Minecraft on lupautunut sinne esiintymään, jos tämä toteutuu. Siitä sitten myöhemmin. Mutta nyt pitkästä aikaa syömisjuttuja. Tulin kokeilla hernekeittorahkaa. Saas nähdä mitä äijän käy. Nyt vähän jännittää. Ja tosiaan en tiedä mitä tästä tulee. Koko tölkki sinne tuhjataan tietenkin. Jostainkin pakki menee. Kyllä täyteen taas. Jep, ja sitten tähän maitoa sinne. Kuinka äijän käy. Joo. Aika ei ole kovin notkeeta vielä, mutta ei se mitään. Annan maitoa ja sitten toi rahkas. Elikkä ihan tämmöstä perusrahkaa. Ainakin tuli tulee ihan rehti satsi. Tätä joutuu vähän aikaa pyörittää, kyllä mä luulen. Tästä ei itse. Tässä voi tulla, tai se on nyt noutaja mulle. Näkisittepä Tysonin ilmeen nyt. Katsotaan, että mitään hemmettiä. No ei. Nyt vaan. Viimeksi vetäsin tällaista, oli hampurilaisateria, niin nyt on tuo hernekeitto. Ei vitsi. Jengi on toivonut näitä ja itsekin on ollut vähän, että kokeillaan taas rajoja. Ihan hernekeiton makusta. Kyllä. Täyttävää. Jos tykkää hernekeitosta, niin tässä ei ole mitään. Tähän menee ihan. Vaihtoehto piirtelö. Tää oli hyvää. Tää sulkaa mitä pahaa. En sit tiedä, jos mä oisin laittanut tänne
mansikkahillua, niin olisiko se sitten aika tökkimään. Se jää nyt arvotukseksi. Tai suklaata. Viimeksi siinä oli suklaata siinä hampurilaisjutussa. Se oli itse asiassa hyvä. Ei tässä ole mitään ongelmaa, jos olet tottunut vetämään noita seikkereillä näitä voimailu- tai näitä kuntoilujuttuja. Jos et, ja et tykkää hernekeitä, niin tää on kuvattavaa. Mulle tarja piisus sämpylä nyt taas. Ei ollut taaskaan käytettä tälle. Taisonkin on ihan pettynyt. Olisit saanut nyt mausena. Kattokaa se nopeasti Tysonia, kun sä katselee siellä, että mitä. Mutta tällainen näin, ja muistakaa tosiaan, että on tulossa, jos neuvottelut menee kaikki oikein, niin. Tai heittäkää kommentteihin, halusitteko te tällaisen tapahtuman vielä järjestää. Tulisitko itse paikalle? Kiitti, moi!